Olen ehdolla kevään kunta- ja aluevaaleissa, koska haluan antaa monipuolisen osaamiseni, johtamiskokemukseni sekä laajat verkostot koko Päijät-Hämeen käyttöön. Olen toiminut lahtelaisena kuntapäättäjänä 12 vuotta ja nyt alueella 3 vuotta. Heti valtuustourani alusta lähtien olen toiminut johtavissa poliittisissa tehtävissä ja sen lisäksi toiminut yritysjohtajana, Lahden ympäristöpääkaupunkivuoden johtajana sekä yrittäjänä. Lahtelaisen lasikaton pääsin rikkomaan, kun ensimmäisenä naisena johdin kaupunginvaltuustoa. Viime aikoina olen keskittynyt erityisesti Lahden seudun kasvuun liittyvään edunvalvontaan sekä työllisyyden, yritysten toimintaedellytysten ja korkeakoulutoiminnan vahvistamiseksi. Tätä työtä tahdon ehdottomasti jatkaa. Muista siis äänestää huhtikuun vaaleissa.